No, se on Honkolalta tässä huomenta. Tosiaan tänään on 15.3. Tänään oli tarkoitus lähteä kollektivistin kanssa Jyväskylään veturitalleille, kiskoklubille keikalle. Puolen päivän aikoihin tuossa lähdetään köröttelemään. Tässä on vaan semmonen ongelma, että mulla on auto korjaamolla. Eikä tässä kohta lähden hakemaan autoa pajalta. Sitten Henu tulee messiin tästä Metsäkankaalta, sitten haetaan Mikko. Sitten loput kamat kämpiltä lähdetään ajaleen Jyväskylään. Akseli tuleekin sitten Tampereelta itsekseen. Mutta tosiaan, ei muuta kuin lisää paskaa housu. Panit tykkää katsoa kumis. Joo, tosiaan, nyt ollaan Jyväskylässä. Tsekki tehty. Nyt syörään juuri pari tuntia, niin sitten mennään pilauteille kassellaan. Saha on laki. Viime hetken hinkkaukset. Mikä sulla on viipa? Mikä meno? Heenu. Päänsärkyä vasemmassa otsalohkossa, täytyy ottaa särkkäriä kohta. Meikä? Meidän alkaa jumittaa tää odottaa. Kuumottaa ihan, sanonko mitenkään. Saatana! Saatana! Saatana!